kyllä katson näköisen nimi on Turre ja nyt otan kyllä sun perässä. Joo, ja tää lagaa. Ja mun kohta ihan 7 maksit. Nyt vaikka tuolta. Nukku. Sanokaa moro Tuupelle. Joo, mä en voi siinä minkään lagata mun kanavan. Tää on aika video ja voitais vaikka mennä höökiin. Mennäänkin. Mulla on koldis, eli en tiedä mitä tästä tulee. Mennä pelon itteen tänne koldiin. Vaan kaikki vaan höökin minun ja sen on hävinnyt. Niin mä vois sille minkä. Joka hööki pikkaa aikaa yritetään saada paljon loottia. Se on ihan hyvät ellut ja tässä saattaisiko saada yhdentää. Sitä näyttää yhden. Ei se sitten. Pistetään virrattu. Tuohon. Ja katsoo arvoinen krooninen. Ja virrattaa tuolla krooninen. Tässä on vaikka 50. Oli ihan helppo hööki. Kyllä satoja ruukalia, mitä ei saa haittaa, mutta soittaa mitä ne ovat. Aika vähän sitä. Tää pitää ostaa. Ei mitään. Ihan ok hööki 6 pokaalia. Otetaanpa sitten, onko kuka? Ei täällä ole taaskaan kukaan paikalla. Vähän uusia uppoja. Joo, paju. Meillä on verran CV, mä en tiedä hittakö paljon tilanne on. Kyllä joo, mä voin näyttää mun höökin täältä. Eli tässä höökin ykköseen. Voitte kattoo, mä oon nyt hiljaa. Mitäs niitä on tossa kuvataan, mutta ei tehdä maseesta. Helppo tehdä se. Varmaan tää ajattaa liikko mulle. Oot ihan helposti voikaan höökiä. Se oli joku siinä verran. Voidaan antaa joku toisen klaanilaisen höökiä vaikka. Voidaan näyttää vaikka LOL-tyypin hööki. Nyt tää LOL-tyypin hööki. Siellä on jonkun hööki 2. Se on ihan hymiä perkele. Missä LOL on tosi yksi höökiä? Tuolla laitetaan tää parempi. Laitetaan 1-2. No, täällä on aika helppo. Se on kyllä luvat olla arsi. Tääkin on tosi paha delta tässä vaan. Otsautaan sille, että kiinnostaa katsoa,
tämä video alkaa olemaan tässä heti, kun tämä joku päättyy. Ja nyt, jos katsoitte, muistakaa tykätä ja tilata kanava, jos piditte oikein paljon. Se olisi siihen ensi videon saakka. Moi moi!